ihan niinku laivojen osista tehty toi kyllä. First Light Hamlet. 10% verotus. Maksaa jonkin verran craft attack. Jaha. Viisi tonnia maksais. Ja 15 tasoa niinku. Uudet housut saatiin. Kelpaa. Tää on 50, että tosta on jotain 200. Missäkään täällä vois omia tavaroita säilyttää. Thank you.
Ei, nyt ollaan huomattavasti kevyemmässä soudussa. Syndikaatin charteri. Niin nää on tämmösiä tiedemiehiä käytännössä. Tää on niinku lähempänä 1700-lupaa. You have questions, and the syndicate is where you will find the answers. You will return. The bones have told me as much. Aha. Okei, Greenwoodia tarvii tähän näin. Greetings, traveler. If you venture outside the settlement, I would advise you exercise caution. Right. Magneeteista juttua. Tarpeeksi se lukko ainakin. Sitten joku paikka, missä voi tehdä ruokaa. Sekin pitäisi tässä joku tauko varmaan pitää niinku. Fyysinen keho tarvitsee ruokaa. Mutta on ihan kivasti lähtenyt liikkeelle tää nyt, kun lähetysongelmat saatiin ratkaistua. Ahaa, 2,5 tonnia. Selvä. Eli vielä on matkaa niin kuin omaan taloon, mutta melkein joka kylään kannattaa ilmeisesti semmonen hommat. Joo, taverna.
Tää on ihan tyylikäs. All the hubbub going on around here, you think the place would be packed. Okei, tänne pystyy rikoolaamaan. Eli teleporttaamaan. Keittiö on tän tien varma. Toi näyttää nyt aika jännältä. Vaikka näitä travel-rationeita nyt sitten sen verran, että... Joo. Okei, täällä pystyy kaiken näköjään että craftaamaan. Ja näköjään se kattoo suoraan, mulla ei tarvi niitä olla inventaariossa, vaan riittää, että ne on sulla varastomökissä. Kangasta vaan sitten. Tekemää. Kauppapaikka. Eikö se video, minkä mä katsoin, niin oli vähän ehkä sillai... kyseenalaisti tän. Kannattavuuden. Monipuoliset nämä optiot tässä. Musta, että se oli melkein oma pelinsä se World of Warcraftissa, niin toi nimenomaan klassikissa toi treidaaminen.
Tässä vaan ei vielä ole varmaa. No kyllä täällä sais isompi tasosiakin. Syndikaate ja Covenantti. Nää paikalliset osapuolet. Always a treat to see a new face. Oh dear, then the storm we saw out there was as bad as it seemed. The shattered mountain has erupted as well. Lynch said this day would come. It's funny to recall, there was even a crazy old man warning us about corruption years ago. Reveries aside, we'll need to think carefully about how to proceed. Oh, it was decades ago. He was stark raving mad, but kind of sweet at the same time. I heard a rumor he was wandering around Monarch's Bluffs these days. He's probably become lost by now. I'll begin formulating a strategy. We shouldn't rush into anything. I take it you are to whom Watcher Lynch referred in her mess. Then the settlement is already in your debt. If you will, please inform Magistrate Bond of this news, and then visit the inn. We all need our rest, don't we? You'll have to forgive me. A bit busy, just Oak sent you. Better late than never, I guess. Let's see. Don't suppose she gave you any further instruction, did she? Typical. She probably needs to consider her plan. I'll do everything I can to ensure First Light is prepared if this situation deteriorates. Let's just hope it's enough. Good. The constable doesn't realize the urgency here, but I do. We must get to work straight away. You're the one. Sounds like you're capable enough. Of course she did. Very well. I suppose that makes sense. Check in with Innkeep Fairfax and get a room. Go quickly though. There's no time to waste. Aha, heti joudutaan hommiin sitten. Tämä on tyylikäs kyllä. On tääkin aika tyylikästä. Tästä on paremmat buffitkin. Joo. Niin musketti tosiaan. Täällä tulee ilta. Mm.
Welcome to the Everlasting Torch. We are always burning for you. You here to check in? Be my guest. Literally. Okei, tänne voi syntyä uudestaan. Tässähän on niin sanottu Rest XP, eli saa XP-bonuksen, jos niin kuin jättää hahmon kaupunkiin. Entävä hollantilainen? Mistä susia? Oli sama tehtävä, otin niinku. Okei, tää on fast travel piste. I might have run you off. I'm sorry if I seem overly hasty. It's just that this really is an emergency. See? You get it. Why doesn't Constable Oaks? I do hope you'll stick around. I would never consider living anywhere other than First Light. This was once the greatest territory in all Aeternum, you know. I'm surprised you feel the need to ask. Of course I do. This place has been my home for over a century. First Light used to be one of the most influential territories in all Aeternum. Not so much these days. It's a long story, but indeed, once our markets were packed solid, you should visit the trading post yourself to see the current state of things. Check out the storage space available to you as well. Thank you.
tutoriali jatkuu, tää opettaa mulle, että mistä löytää mikäkin paikka. Lost its luster, but we have everything one could need in First Light. With decisive action, we can make this territory stronger than ever. I will continue to do what I can here, but ultimately it's up to Constable Oakes. I should certainly hope so. Sylvia's had enough time to develop her strategy. Please go and inquire as to her intentions. If she still has nothing to say, feel free to hover about until she does. It's nice to see you again. Ah, Magistrate Bond is getting impatient, isn't she? Always driven to action. It's one of her strengths. But sometimes we need to think first. One truth that never changes is that the First Light settlement always needs supplies. That's the spirit. Even under dire circumstances, slow and steady is the course. I would welcome your help. Gather wood, stone, and rawhide, and then refine them. Every little bit helps. Mistoslevelinen kaveri oli siinä. Mäkin on 9-levelillä jo, että on tää nyt aika nopeeta nousua kuitenkin loppujen lopuksi. Ottaa huomioon, että tässä on kohta 3 tuntia pelattu, niin 9 tasoa. Ihan ok. Pääasiassa tää on grindaamista ja tulee hirveesti mieleen se niin kuin Albion Online, mitä mä testasin, että tää on aika lailla lähelle sama. Ja sinä. Luova hetki. Kaivon katolla. First moment, I knew you'd prove to be an at any time you fancy, visit me. Or the town board outside, and take any task that suits you. In the meantime, there's more you can do with these refined materials. Any time you fancy, visit me. Oh, of course, in addition to other fine attributes, you seem to be good with your hands. Did you talk to Artificer Kim? He usually spends his time near the woodshop to the south. Kyllä mä kassin tarvii. Ihan ehdottomasti. Ahaa, omat puolilaiset saa. Very nice to meet you. If Sylvia believes you are good, it's my belief that everyone in First Light should know their way around. I've always thought so. And then I shall teach you how to forge a simple blade. Take the satchel of ore, open it, and smelt the ore into ingots. Then take up the hammer and make yourself a sword. Kuulostaa aika helpolta.
paitani on parempi kuin nuo rääsyt. Jo on tossa vieressä. Aika hyvä toi noin toi mahinko. Wow. No miekkaa mä oon käyttänyt, tää on itse asiassa aika hyvä. Aika hyvä niinkun juttu. Well, what have we here? A fine blade indeed. I see the I did not notice it when you first approached, but just now I saw it quite clearly. You have a potent aura, my friend. The course of your destiny will affect that of many others. I do too. You know who you should speak with. Albert Riches, our resident survivalist, but so much more than that. Yes, you should go introduce yourself. No niin, nyt päästään kohta. Leiri opettelemaan, sitten se helpottuu huomattavasti toi peli. No hauska, että tarvittiin, että... An intrepid young soul, if I've ever seen one. A coincidence you show up on the same day as the Shattered Mountain erupts? These are strange times in First Light. Much change is afoot. Gotta keep your head about you.
It is, isn't it? But here's a question for you, friend. If this place comes crashing down, how do you see yourself handling it? Exactly. You survive, you go on. Do you have what it takes? Let's find out. What say you set yourself a camp outside these walls and not see... No. Tervetuloa Arms. Jaha, täällä on tämmönen pienimuotoinen epäkuoluinvaasio. Tää näyttää idylliseltä paikalta miinus noin zombiet. Tulee perunamaasta. Perunoiden... Okei, perunoiden keräämisen keskeytti. Epäkuollut hyökkäys. On se vielä mediumi. Joku juttu mennyt pieleen selkeästi. Että vettä saa näin sukeltamalla sinne suoraan päällä. Ne on jotain kasveja.
Caesar's Hat of the Fighter. Tosta. Aa. Tästä tulee bonuksia, niin. Ja siihen saisi jonkun jalkun. Vähän niinku Final Fantasy 7. Ei paha mitenkään. Mä pistän vaikka leirin tähän näin rinteeseen. Un even terrään. No niinpä tietysti. No mites tässä? Okei, landmarkeilla ei saa. Kämppätä. Kylään ei voi pistää, koska... Blight Moth. Täällä pystyy craftaamaankin sitten. Potatoes. Mä oon aika lähellä tätä länniä. Tähän löytyy yllättävän hyvää kamaa. Please,
pitää olla liika korkealla, että... Niin, nyt tää menee hyvin tosiaan, eli mulla on parannuskykyä ja toisaalta samalla, niin... täällä on joku tunneli. Taas tehtävä. And something from those wolves too, I suspect. Yes, this one's got what it takes, sure enough. I had a feeling that would be the case. Rumors say that corruption has spread inland. Some type of breach is opening up everywhere. Should have started preparing many moons ago. As it should be. If Magistrate Bond has heard about these breaches, she'll be half mad with worry. Go ask if you can help. Don't be a stranger, though. I want to speak to you again. No niin. Eli tässä pitäisi seuraavaksi alkaa metsästää noita portaaleja. 5 pelaajaa, 25 tasoa. Itselle pitäisi craftata paremmat varusteet ja muuta tällaista näin paljon grindaamista. Ostaa mihin tää kaupunginjohtaja tai tää kaupunginjohtaja on, mikä tää nyt olikaan taas, magistraatti. Have you heard these rumors of corruption breaches opening up everywhere? Of course. He probably foresaw all this. That man is touched, I tell you. If news of these corruption breaches opening up everywhere is true, we need all the help we can get. You've surely noticed by now the presence of the Marauders, the Syndicate, and the Covenant in town. Recently, these groups have become quite influential. You're right, of course. Whether the Constable approves or not, after you speak with them, you'll have to choose for yourself which one will make the best ally. Oh, and do make sure to check in with me again afterwards. Eli pitäis niittyä johonkin osapuoleen. Ensimmäinen kylä.